just a boy. Keuruselän liikuntapuisto. Täällä on Keuruselän syyshölkkä tänään. Tultiin Lammisivun Harrin kanssa Jyväskylästä tänne. Mä tuon siihen pukkariin. Ottaa ne numerot, mutta kuvaan tän vinkin, miltä tää näyttää. Tää hiihtostadion liikuntapuisto tosiaan. Täällä on näitä erilaisia tapahtumia. No, hiihtotapahtumia ainakin järjestetty. Ihan SM-hiihdosta lähtien. Tuossa on ampuma hiihtopaikkakin ja tämmöiset puitteet. Täällä mäkiä riittää reitille. Voi olla aika märkää. Hiihtolla tuu pohjia luultavastikin aika paljon juostaa. Katsotaan minkälaisen reitin se Veikko Ahonen on tänne keksinyt. Kuvaillaan. Siinä on reitti. Kuvailen vähän. Tuossa on tuo liikuntapuisto. Se lähtee muun muassa tonne ja tuolta kiepsauttaa. Onko nää hiihtolatupohjia. Varuskunta on täällä. Sitten tuolta menee. Hotelli Keuruselkä on tuossa, niin se ei ihan sinne asti. Täällä on asfalttia. Niin loppuhan on sama kuin ennen. Sinne. Joo, niin just kyllä. Tässäkin vielä ihan opastettu, että tuommoinen pikkuinen lenkki ja lähtö ja maali samassa kohdassa. Niin, onko tämä se lastenlenkki sama kuin se meidän maali? Se on lastenlenkki. Okay, ennen niin se kääntyy, tos nyt käydään vielä pidemmälle. Joo, niin just, se ennen loukkasi tosta. Joo, sillä mennään. Onko tää tämän vuoden? On. Joo. Tuossa Niemen Aleksi tunnistin ei, vaan. Joo, tuolla on varmaan. Ai, sä oot siinä, joo. Täällä on vielä tarkka tapahtuman ohjelma. Paikat, P-opasteet oli, täällä on toimitsijan nimi. Kahvio aukee, grilli. Sitten täällä on tätä numeroita. Varsinainen päälähtö on 14.30. Sitä ennen lähtee lapset 14. Numeronkin sain. Ei muuta kuin pukukoppiin sitten seuraavaksi keskittymään. Järjestävä seura Keuruun kisailijat tosiaan tapahtumia ja toimintaa järjestetään. Tuossa kuuluttaja kertoo, onko tämä 15 kerta. Harri tiesi kertoa, että välillä on ollut elokuun lopulla. Nyt on lokakuun melkein, oikeastaan puoliväli, että vähän vaihtelee tämä ajankohta, reitti myös jonkin verran. 2018 kun olin, niin se meni vähän eri tavalla kuin nyt, että nyt on enempi on maastoa tuolla suunnalla. Hiihtolatupohjaa ilmeisestikin aika paljon. Kengät menee kuraa, ei siinä mitään. Maasto on pehmeitä, mutta näillä mennään. Luota suihkuihin. Lähtö- ja maalialue tuosta noin. 2 kohta ja alkakaa sitten valmistautua. Eli 5 minuuttia aikaisemmin olette tuossa lähellä lähtöä, missä Veikko Huito on tapahtumajohtaja. Ja Kauko sitten lähettää. Lapset lähtee tosiaan 2 kymmenetin päästä. Lasten kirmaus. Kuntokymppi luki vanhassa kyltissä. 900 tää taitaa olla. Ilmeisesti tätä kuntokyltiä. Sitä merkkiä kun seuraa, niin pysyy reitillä. Pitonen tuli siinä. Tää on kiekkapitos tässä kohtaa. Paikoitelle on kyllä nurmikkoa ja lenkkari vähän lipsuu jo verrytellessä märällä nurmikolla, mutta näillä mennään kuitenkin.
uuden kilsan kohta tuossa. Tullaan takas tänne stadionille ja tehdään vielä vähän lisälenkkiä. 9 metriä on kisan kokonaispituus. Maali suora siellä. Tai siis 9,5 vissiin matkan pituus. Lähtö ja maali samasta kohtaa. Tunnelma nousee. Täällä on verryttelijöitä. Katsotaan paljonko on osallistujamäärä. Ehkä että 50 ja 100 välille menee. Lapset lasketaan mukaan, mutta tämmönen mukava juoksutapahtuma kuitenkin. Maaliin tultu, en pystynyt kuvailemaan itse. Jätin kameran tuohon sai maalissa Vitalin ja kisajärjestäjä Veikko Ahonen. Täällä haastateltavana. Mikä meininki? Ihan hyvä meininki. Onneksi sää suosi sitten kuitenkin ja kaikki kohdallaan. Joskin tässä nyt tämä uuden reitin tiimolta vähän tämmöistä pientä sokkelointia oli, mutta tämä nyt ei onneksi ole olympialaiset eikä ei arvokisat, että pärjätään varmaan pienellä työskentelyllä. Aurinko tuli esiin ja näin poispäin tsempuun, että vissiin täälläkin on yöllä sadellut aika lailla. Joo, kyllä tuli vettä viime yönäkin kovasti ja säikytteli se tässä kisa-aikaankin, mutta onneksi menivät tuolta hotellin kautta nuo pilvet. Joo, että maastojuoksua oli ja lenkkari kastui, mutta se oli etukäteen tiedossakin, että näin on. Kohtuu vaatimaa. Oliko liukasta? No, oli kyllä liukastakin niin, joo, että vähän niin kuin lumella niin lipsuu. Joo, se siinä on semmoista vähän mutaa tai jotakin tämmöistä, niin se vähän niin kuin lisää vielä. Oli nurmikolla, oli itse asiassa parempi kuin siinä hiekalla. Hiekan päällä se sammalta, niin sekin vähän sutii, mutta tässä pari viikkoa takaperin, kun kierrettiin ja testattiin tätä latupohjauria, niin oli erittäin hyvä. Ja kyllä se hyvä maastojuoksu. Vähän kauhulla katsottiin, kun vettä tuli. Kilpailun kakkonen tuli täältä maaliin. Antaa onnittelut Keurun kisälöiden mies. Aha, sieltä tulee Laattanen. Se on otettu niin kuin pitää ottaa. Joo, näin juuri. Puhutkin maalissa, että hämärän rajamailla sitten. Hämärän rajamailla kuljetaan, niin näin siinä käy ja se ei ole paha asia. Teltasta ja urheilujuomaa. Keurukisat on kilpaurheiluun myös erikoistunut. On yömaraton ja sitten on juhannuskisa ja tämä ainakin. Niin kyllä joo, ja talvella on sitten isoja hiihtokisoja. Ja joo, niin. Onko nyt ensi kesänä tulossa? On tammikuun 27. päivä. Onko nuorten vai aikuisten ei, ei ole kuin ihan normaali kansallisuus, mutta rakennetaan isot kisat. Joo, niin nehän on hiihdossa aika isoja kansallisetkin kisat. Kyllä. Niin kuin juoksuun vertaan, niin hiihdossa ne on aika isoja kyllä. Kyllä. Joo, tämmönen tapahtuma. Kiitoksia niitä taas kerran ja on hienoa nähdä. Hymyilevät kasvut täällä. Niin. Niin, en hirveän hyvin tunne, mutta on nähnyt ja ollaan juteltu aina näissä kisoissa. Mukava moikkailla ja samoin. Kiitos haastattelusta. Ja sitten te ensi vuonna isommalla joukolla, eikö niin? No niin, näin on tuplataan nämä joukot. Joo, kyllä. Ei mistään nauha poikkea, kun vallaan vielä lisää. No niin. Tuossa meni väärin, kato. Siinä on 9,5 oikealle, joo. Mä menin suoraan. Kun lähtee tuonne päin, niin mä lähdin tänne. Eli siinä tuli ajovirhe mulle. Myönnään. Samaan suuntaisesti ajaa 100 metriä, niin tuli sitten tuolta. Mä kurvasin jo niinku tonne noin, luulen, että eikä me uudelle kierrokselle. Tuli siitä sitten suoraan tänne näin. Eli käytännössä tuolta tuli oikea reitti. En kyllä niinku alimittaisesti kuitenkaan juossut. Että tämmönen selvitys tähän eksymiseen. Siinä on tapahtuma. Keurusselän syyshölkkä tänään. 14.10.22. Täällä tosiaan tänään juoksut on juostu ja jälkispekuloin nyt palkintojen jaot, suihkut ja muuta edessä. Täällä on tää Keuruun, tää hotellikin myös täällä. Semmonen korpihotelli. Ihan hienolla paikalla. Katsotaan käydäänkö siellä syömässä kisan jälkeen vai mennäänkö perinteisesti ABClle lounaan hillan syömään, mutta
kohta palkintojen jakoa luultavastikin. Ja ensimmäinen Harri Lammin sivu, 43.31 maratona. Voitto Salminen 38.36, 16-vuotias. Naiset 40 voittaja Tarja Tepponen 52 tasan ja toisena Satu Holtonen 1-3. Palkinnossa. Pytty saatu. Keurussilän syysölkkä. Leipä. Mä en tiedä oliko tää mitä materiaalia, mutta kuitenkin. Ja lasit. Harrikin sai lasit 40 voitosta. Täällä tota rupee hiljenemään palkintojen jaon jälkeen. Me lähdetään tota ruokaa katselemaan. Sitten tuota Jyväskylän takaisin. No, varmaan tuolla näkyy tuota kisa-aluetta tuolla. Muuten niin videon tekoon kotiin. Morjesta.